No niin, moi! Mä ajattelin tehdä puhevideon, minkä mä julkaisen. Kaikki muut on... Hyvä, en tiedä. Niissä on tullut joku problem. Pakko kirjoittaa tännekin Noin, jotta. Mulla on vaan just se ihmettely, että mun kuvat on ennäs kadonnut, niin mä pistän sille, että mun kaverit vaan näkee ne, et en ole poistanut minun kuvia tai mitään. Ja mulla on siis ihon hirveä ääni, mä myönnän sen, koska ja mulla on siis R-vika, joten älkää ihmetelkö, että puhun vähän vammaisesti, tai mulla on semmonen ranskalainen R-vamma. Niin niin. Vaihtaanpas vaatteita. Niin, mä en nyt tiedä oikein mitä Jos te haluatte, että mä teen lisää näitä puhevideoita, niin kommentoikaa ihmeessä, koska mikäs on sen kivempaa kuin lukea muiden ärsyttäviä kommentteja. No ei, kyllä kommentit on kivoja, ellei ne ole semmosia valituskommentteja, missä joku ylistää jotain Jeesusta. Okei, mä en ole kukaan ylistäisi jotain Jeesusta edes jossain YouTubessa, koska sehän olisi Jumalan pilkkaa, että sulla on tietokone. Että tiedoksi vaan teille uskovaisille, joilla on tietokone, niin se on Jumalan pilkkaa. Että häipykääpäs sieltä YouTubesta tällä sekunnilla ennen kuin Jumala rankaisee teitä. Kuulitte tähän hirveän maksajan on paras, kattokaa. Ehkäpä. Koulu loppu. Joo, mulla loppuu huomen koulu. Eli 20. päivä. Yes! Mä varmaan julkaisen tän tosta silleen 20. päivä, koska ei tätä tarvii hirveästi editoida. Paitsi, no kyllä vähän. Ehkä. Mä lisään mun intron vähän. Tandidam. Mä luulen mun sisko otti kuvan, mutta se oli kyllä. Tai yksi mä ärsyttää. Paista sitä hiljaa. Joo, älkää kysykää. Niin Mua ärsyttää kun nää lasit. Mitä? Miks ne on mustat? Niiden pitäisi olla valkoiset. No niin, minä pistän tämän seksikkään ruusatin tosta, koska en osaa etsiä tuolta. Yhteen ei tätä piskee. Okei joo, älkää välittäkää, mä olen outo. Olen omena. Mitä? No niin, olen rauhallinen ja olen normaali. Tosi normaali. Sauna, lätkä, makkaraperun. Siis ihkudaa. Mä oon saanut nää kaikki joulukalenterista, koska mä oon saanut avata kaikki VIP-luukut tähän asti. Ja mulla loppuu vasta tammikuussa VIP. Mä ostin joskus 5. päivä VIPin, oisko ollut? Ei, kun mä ostin... Mä ostin kai 3. päivä vai 10. päivä VIPin. No nyt ihan varmaan kai 3. päivä, niin mulla loppuu kai 3. päivä. VIP. Joten kerken avaamaan kaikki joulukalenterin luukut, sitten aamen.